Mä olen Inkeri Hyvönen ja mä työskentelen Teknovarella teknisenä dokumentoijana. Teknovare tuottaa erilaista LED-valaistustekniikkaa. Teknisessä viestinnässä mua kiinnosti se, että siinä sai yhdistää vieraiden kielten osaamiseen sitten tietotekniseen osaamiseen. Teknisen viestinnän ala on siitäkin mielenkiintoinen, että usein ajatellaan, että vieraiden kielten opiskelijoista tulee pääasiassa opettajia tai sitten kääntäjiä tai tulkkeja, mutta oikeasti tällä taustalla voi kuitenkin työllistyä aika erilaisillekin aloille. Eli mun työtitteli on tekninen kirjoittaja, mikä mun tapauksessa tarkoittaa sitä, että mä vastaan yrityksen erinäisiin projekteihin toimitettavasta dokumentaatiosta, mikä kattaa sitten kaiken huoltomanuaaleista, varaosaluetteloihin, palosertifikaattiluetteloihin, materiaaliluetteloihin. Se kattaa aika suuren joukon erilaisia laatu- ja huoltodokumentteja, jotka on sitten välttämättömiä tämän projektin loppuun saattamiseksi. Eli konkreettisena esimerkkinä vaikka jonkun valaisimen huoltomanuaali, johon tarvitsee kerätä tiedot, ei pelkästään sen valaisimen tekniset elektroniset tiedot sen varaosista, sen valaisimen asennuksesta, sen vaihdosta ja mahdollisesti sen kierrätettävyydestä. Vieraiden kielen taito on teknisellä alallakin, tai ehkä etenkin teknisellä alalla, tärkeää, koska se, että se on se minimi englannin kielen taso. Ja mitä parempi se englannin kielen taso on, niin sitä parempi. Ja jos on suinkin mahdollista liittää siihen mitään muita isompia vieraita kieliä, niin niistä on aina välittömästi etua.